nimikirjaimia vaakunoihin. Niin, ja sitten me saatiin jokainen sieltä semmoinen Induvial-nahkainen avoimen perä, semmoinen tämmöisestä nahasta. Ja se kysyi vaan siihen nimikirjaimet ja siellä laitettiin sitten, se teki semmoisella koneen semmoiselle paino siihen PR siihen, niin tuli semmoiset omat. Se oli ihan hieno. Siis niissä videoissa tietysti se oli nyt niin kuin tehty koulutuskeskuksella tämmöinen pieni paja, mutta niissä videoissa kun näkee, niin sitten kun mä itse Ingostarissa käynyt siellä alhaalla kerran, niin kyllä mulla on suu auki. Siis siellä on oikeasti naisia, jotka teki näitä penkkiverkoja. Että aikoina pääsi aumille, niin sehän on koko maa laitu siellä täyteen. Just. Siis siinä on valtava ero. Eli Ingostarissa kun mä kävin, siellä oli tunneleita ja sitten kaikki alihankkijat toisin niin penkkejä ja kaikki ja sitten tietokone yhdistelinen. Se penkki lähti tulemaan siellä 2 metrin taas tunnelitekkiä ja se löysi, naks tämä auto alusta tämmöinen niin kuuluu. Mutta Pemarilla siellä alakerrassa penkki. Näin hienosti toimii nykyään kaikki. No. Mikä se nyt lähti 01? Joo. Me oltiin Sarikas käymässä silloin Pylssenissä.